Reilusti yli 100 tonnia painava, 11 metriä korkea multidocker materiaalin käsittelykone purkaa ja lastaa puuta, haketta ja kuivasellua yhdellä Kotkan monista satamalaitureista. Koneen yli 30 vuotta käytössä ollut ja erittäin toimivaksi osoittautunut rakenneperiaate koostuu tässä mallissa kotimaisesta alavaunusta ja Caterpillarin 385:n hiukan modifioidusta ylävaunusta. Puomisto on Katin valmistama erikoispuomisto ja näitä multidokkereita on nyt Suomessa 2 ja maailmalla 100. Katin dieselistä irtoaa kolmelle hydraulipumpulle 380 kilowatin teho, jolla yli 10 tonnin taakka siirtyy laivasta laiturille. Multidokkereita käytetään vaativissa kohteissa, joissa toiminta-ajat on usein sidottu laivaliikenteen aikatauluihin. Tarvitaan enemmän suorituskykyä ja vähemmän huoltoaikoja. Siksi koneen jälkimarkkinoinnin toimintakyky on erittäin tärkeää. Niistä vastaa Suomessa Pihuri Oy, tekninen kauppa.